Tervehdys! Hetkinen tässä. No niin. Tervehdys kaikille. Kansalaisen minä olen Tsi, ja tervetuloa. Kiitos muut. Kaksi läpivalupari. Ja viime jaksossa me saavuttiin tänne Disneylinna. Disneylinna. Miksi minä vääntänyt viime jaksossa Disneylinna vitsiä? En ymmärrä itseäni välillä ikinä. Niin saavuimme Disneylinnaan, huomattiin, että täällä on kaikki ihan päin helvettiä, koska pahvatar päätti, että minäpä otan tämän linnan itselleni, ja se tarkoittaa, että sisustan sen tämmöisillä tappavilla piikeillä tai isolla piikeillä. Mä tiedän, siinä kyllä jos tuommoiseen yhteen tippus, niin kuin että semmoinen olisi pystyssä, niin varmaan siitä kuolisi, mutta niin kuin eihän noihin muuten oikein voi mitenkään itseä. Anteeksi, vaan kurkussa. Niin noihin nyt on varmaan hirmuisen vaikea kolhia itseään. Mutta tosiaan tässä jaksossa on nyt tarkoitus tehdä seuraavanlainen temppu, että lähdetään tuonne Holobastioniin hakemaan Merlinin apua, koska Merlin on niinku semmonen fiksu kaveri, että sillä ei oo kirjoilla. Niin. Sillä ei, se ei tarvitse kirjaa tietääkseen asioista, niin. Täällä nyt sitten oli ilmoitus, että new episode has been added. On täällä nyt sitten Beginning of an Adventure ja sitten Returning the Page, elikkä meidän täytyy sekä mennä jutkaan Merlinille tuosta linnasta, että sitten tuosta linnasta ja sitten tuosta kirjan sivusta, mikä me ollaan saatu tuohon puhin kirjaan takaisin. Niin katsotaas nyt, kumpi nyt olisi semmonen akuutimpi juttu. Kumpaa me voitais itse asiassa lähteä tekemään, koska me voitais tehdä periaatteessa ainakin toinen tässä jaksossa. Noniin. Marlon! The castle's in danger! What is all that racket? It's you. It looks like you've learned a bit since the last time I saw you. Really? Wait a minute! Let's talk about the problem! It's Maleficent! She's back! Where? Inside the castle? Yup, and Heartless too! Oh dear! Maleficent wants to send over the whole castle and own it! She filled the whole cornerstone with tiny bears and she's getting a full of regards! There's Heartless in every part of the castle! The queen is in danger! What? Perhaps I'd better just see for myself. Interesting. What's happening, Merlin? This is not good. In fact, I'm afraid it's quite serious. What's that? My boy, that is a gateway to a special world. Someone in that world is responsible for what's going on in this castle. Of that, I'm certain. Oh, boy! We knew we could count on you, Merlin. Then we should go get him. Wait a moment. The perpetrators must be stopped, of course, but there's something else to do first. Somewhere in that world, there should be another door that's identical to this one. I believe our enemies are utilizing that door. As long as it remains open, the castle will be in grave danger. Listen carefully, Sora. You must find that door, and when you do, lock it with your keyblade. Got it. You'll get down on us! Now, one more thing. You're heading into a very special world. While you're there, the nature of that world may tempt you to do something dark. You must resist that temptation at all costs. What do you mean? You'll know soon enough. I have faith in you, my lads. Me siis tultiin tänne linnaan suoraan takaisin. No ei siinä mitään, helpotti vähän tätä hommaa. Mutta että jos siis oikein ymmärsimme, niin meidän täytyy mennä tästä ovesta, löytää tuota toinen semmonen identtinen, mitä meidän vihumiehet käyttää ja sulkee se. Mutta mitä jos ei jarretetas ja mentäs vaan ovesta läpi.
Hey, look! There's the cornerstone of light! What's going on? Everything's black and white. This is Deja vu? Yeah, that's it. Really? Have you been here before? Hey, you! Seen any bad guys around here? Why, I oughta... Nah, I don't have time to waste on punks like you, so I guess I'll go easy on ya. Well, there's our villain. Tämähän on... Tosiaan tässä ei tullut esittelyyn, mutta Se vissiin tulee kohta. Okei, eli me nyt sitten nähtiin tämmönen kaveri, joka muistuttaa huomattavasti mustaa Pekkaa, ja meidän olisi nyt tarkoitus seurata sitä, mutta koska minä olen tällainen, joka tykkää kierrellä, niin... Täältä saatiin tää kartta, ja... Tosiaan, jos täällä kuuluu nää äänet jotenkin hassusti, niin sehän johtuu vain yksinkertaisesti siitä, että tää peli on suunniteltu niin, että se kuuluu tää musiikki tässä vähän tänne hööpömänmäisesti. Ehkä me on pakko mennä tuonne satamaan, niin ehkä me saadaan tietää, missä me mennään. Mitäs tässä lukee? Construction site for Disney, eli Disneylinnan rakennus. Ja tässä siis sanoo, että me ollaan menneisyydessä. Voi tässä. Ihan siellä on... Me ei saa ottaa tuolta. Siitä vähän haipottuu ja... Okei, täällä on vähän enemmänkin ahtehia. Tuossa on... Mirfil, Shardy. Me voidaan ottaa tuo ilmattua katskeneen avautuu. Kyllä, Frontier, Puzzle Piece. Mitäs? Voidaan ostaa laivalippuja ja mitäs? Jaha, komentona on rankaise. Rangaistus. Got some kind of bone to pick with me? More than one. Dems, fighting words. Huh? Not so fast. What's that for? Ei me tapellaan Pekkaa vastaan. Tuntuu vähän väärältä, että me tapellaan sitä vastaan vaan sen takia, että se on Pekka. Tää mun mielestä meillä ei ole mitään oikeeta syytä tapella Pekkaa vastaan. Sitten kun... Kuitenkin on... Kyseessä niin kuin vain hänen näköisensä kaveri. What you mugs beef with me anyway? Who are you? You new around here? Cut the act. Whoa! You know, something doesn't seem quite right here. Are you sure you're Pete? Well, of course I'm Pete. I'm the captain of the steamboat, so stop bothering me, see? So hit the road. I gotta go find the little runt what stole my boat. Gorge, maybe we made a mistake. I'm starting to think the same thing. He hasn't even called any heartless. Sorry we attacked you like that, Captain Pete. Oh yeah? Well, if you're really sorry, then go find my steamboat. Yes, sir. Oh, my hickin' back! Tervetuloa ajattomalle joelle. Jep, eli nimestäkin voidaan nyt päätellä, että olemme siis saapuneet menneisyyteen. Joo, että liian helppo, jos Pekka olisi ollut pahis. Tässä tulee Tania. Mä enää pitäisi lähteä, kun löytäisi se puotti.
Ja samalla meidän pitää löytää myös ovi, joka sulkea, ettei pahulaiset pääse meidän kimppuun menneisyyden kautta. Tää on vähän niinku jotain Crash Bandicoot 3-shittiä, että vallotetaan maailman menneisyyden kautta. Tää on aika montaa eri videopelikautta TV-sarja-shittiä, mutta, tai elokuvaa, mutta... Ei me voida muuta, että meidän täytyy samalla tässä nyt vähän puhella muutakin, kun me yritetään löytää tuo Pekan paatti ja sit se ovi. Ja tässä nyt näkyy tämmönen kauhukuva, että Heartlessit sitten päättää mennä noihin oviin ja... Jaa, mitäs nyt tapahtuu? Ei, kun tää oli niinku ennen There's the cornerstone of light! What's going on? Everything's black and white. Hi, this is Dragon Land. Deja vu? Yeah, that's it! Really? Have you been here before? Joo, eli tossa nyt näytettiin vielä tommonen takauma, että... Aivan, joo. Näkyy tommonen lyhärileffa. En sit sä nyt monta miljoonaa kertaa vetää sen. Okei, ei sitten. Tossa tosiaan näkyy nuo uveet nyt, mihin ne Heartlessit ehti kiivetä sisälle, niin... Meidän täytyy nyt mennä noista ovista ja hakata Heartlessit. Niin. Simple as that. En jaksa ruveta tästä asiasta jauhamaan miljoona kertaa, kun todennäköisesti niin kävisi. Eli me voidaan valita näistä mikä tahansa ovi, niin aloitetaan vaikka tästä näin. Tiedä, ehitäks me käydä kaikkia ovia tässä jaksossa, mutta toivon mukaan ehitään. Eihän sille sitä tiedä. What are they building? Look out! Gee, he seems kind of different somehow. Heartless, I knew it. You really saved the day. Now, let's get those Heartless. Uusi maailma, uudet Heartlessit. Ja meillä on nyt sit semmonenkin tehtävä, että me... Tuhotaan nämä täytyy tuhota kaikki Heartlessit ennen kuin alusta menee vituiksi. Jaa, saatiin levelikin. Aha. Anteeksi. Täällä on itsemurhapommittajiakin. Ja mihin tääs muuta meillä on? Au. Aha. Otetaan sit Hunterilla parit osumat tuohon ja me saatiin sitten tämäkin läpi. Yes, hyvä me. How do you like that? Hey, look! You absolute idiot. You've managed to fail at everything. And what's more, you foolishly thought you could take my place while I was away. Well, as of now, you're finished. Mark my words, there'll be no place for you when our time comes. Useless imbecile. But I... No mitä asiat? Joku oli vihaan. No mä näin. No mennään nyt sitä aita Heartlessista, mutta tää paikka on ok, mutta meillä on vielä kolme paikkaa tutkimatta.
Joo, elikkä meillä on nyt tämä building site valmiina, niin nyt sit me voitais mennä tänne näin. Ja tosiaan perustuu vissiin johonkin vanhoihin Disney-piirrettyihin mustavalkoisiin tai vastaaviin. The town shrunk. Or do you think maybe we got bigger? Hey, look at the toy cannons. What's he saying? Hey, they're heartless. Lentäviä pirulaisia. Tästähän tulee hauskaa. Katsotaan, se vedetään drive mustavalkoisena. Jaha, me saatiin tää varjomuodi. Totta kai. No joo. Pitää vaan sulle tätä kaupunkia samalla, niin ei välttämättä oo mitkään helpoin homma, kun ollaan mustia. Ei mitään rasistista, mutta olemme mustia. Joo, mä en voi edes revertoida, ellei mä koska ei ollaan taistelussa. Muutenhan tää olisi nimittäin sillä selejä. Ei voi. Muuten käyttäisin kyllä tätä stomppompia, mutta kun nyt ei ole oikein siihen resursseja. Mä ei ole nyt yhtään hyvä, kun mä olen vielä yhtäkkiä heikennyt. Jep, kuolin. Otetaan uudestaan, ei voi mitään. Jos nyt tulee varjomodi, niin mä oon vihainen. Ei sentään, tuli tää perusmoodi. Tai tämä valori. Niin, nyt sitten vaan mä teen tää. Ei meillä mitään hätää. Sitten käytetään tuo stomp-pompi, niin ne ottaa damaa. Tänne ainakin stunnaantuu. Me voidaan sitten rauhassa hakata niitä samalla. Koska noin uutta stomp-pompia vaan. Tätä kannattaa spämmiä niitä tässä hyvin paljon, että saadaan näitä. Vähän niinku lisää aikaa. Ei tää niinku loppujen lopuksi ihan mahoita ollut. Ammutaanpas teijät tuusan nuuskaks. Ja sitten vielä. Siitä ja sitten. Noin, se meni näin nätisti lävittää. Hyvää me! Man, that was weird. Look, Sora, over there! Oh, for crying out loud, she didn't have to go and say that. Okay, I might have messed up every now and then, but I'm a lot more things than useless. Why, when I was starting out? Oh, I missed those good old days. What I wouldn't give to go back in time. What I wouldn't give. Huh? Hey, I think that's my... Ja että ovi! Ja että erittäin tutulta. Samanlainen minkälainen... Mörli! Mitä on värkkis tähän ahjak? Se tulis suoraan tänne, eiks vaan? Jepa, en luulisin. Mennä etsiin, kattoo taas. Mä veikkaan, että me ollaan pyöritty tässä ihan tarpeeksi. Meillä ei aika ole silleen kortilla, että ensi jaksossa me nyt sit käydään katsomaan nämä kaksi muuta ovea ainakin tässä. Sitten katsotaan, saadaanko me ensi kerralla löydettyä se meidän ovi ja
sitten suljettua se, tai se meidän ovi, mikä pitäisi nyt sitten niinku sulkea ja saada se kiinni. Mä nyt tallennan näin, joten näemme ensi jaksossa, se on morjens. Perhaps I'd better just see for myself.